Ulkona on 40 astetta. Tuuletin vain työntää kuumaa ilmaa huoneen puolelta toiselle. Ja tarjous ilmalämpöpumpun asennuksesta oli 1750 € ennen kuin ehdit tuntea yhtäkään astetta viileää ilmaa. Tähän on paljon yksinkertaisempi vastaus ja sen nimi on BlitzAir. Siirrettävä ilmastointilaite, joka viilentää huoneen 15 asteeseen noin 60 sekunnissa, ilman poraamista, ilman ikkunasarjaa ja ilman asennusmaksuja. Ja ennen kuin kerron miten se toimii, yksi vinkki. Virallisen valmistajan linkki on kuvauksessa alla. Ja tämän tuotteen kohdalla sillä on tavallista enemmän merkitystä, sillä BlitzAiria ei myydä Amazonissa, sitä ei myydä eBayssä, eikä sitä myydä kaupoissa. Kaikki mitä noita kauppapaikoilta löydät on joko kopio tai jälleenmyyjä, jolla ei ole mitään yhteyttä merkkiin. Eli mikä BlitzAir oikeastaan on? Se on siirrettävä ilmastointilaite, joka toimii Frostcore-lämmönvaihtotekniikalla. Se imee lämpimän ilman sisään säleikön kautta, ohjaa sen 2 jäähdytyskennun läpi ja työntää takaisin tasaisen virran kylmää ilmaa alle minuutissa. Säädät lämpötilan mihin tahansa 24 ja 15 asteen väliltä. Ja se pitää sen lämpötilan, vaikka ulkona olisi 40 astetta. Ei enää tahmeita lakanoita 2 yöllä, ei enää makuuhuonetta, joka tuntuu uunilta puolen päivän aikaan. Jäähdytyksen aikana syntyvä kondenssivesi käsitellään ja haihdutetaan laitteen sisällä. Se tarkoittaa ei poistoletkua lattian poikki, ei vesisäiliöitä tyhjennettäväksi joka ilta, eikä mitään mihin kompastua. Kaikki pysyy tiiviisti laitteen sisällä. Se myös lukee huonetta. Älykkäät kosteusanturit säätävät tehoa ilman kosteuden mukaan, ja juuri siinä useimmat siirrettävät laitteet epäonnistuvat. Kylmä ilma, joka on yhä raskasta ja kosteaa, ei tunnu helpotukselta. Tämä laite hoitaa ongelman molemmat puolet, lämpötilan ja kosteuden samaan aikaan. Saat 6 ilmastoinnin tilaa, matala, keski, korkea, turbo, eko ja uni. Turbo kun tulet sisään ja huone on paahtava. Eko kun haluat vain pitää olon mukavana ilman, että ajattelet sähkölaskua. Uni kun haluat sen käyvän koko yön ilman, että huomaat sitä. Vaihda tilaa laitteen kosketusnäytöltä tai kaukosäätimellä, nousematta sohvalta. Eikä tämä ole pelkkä kesälaite. BlitzAir on kaksitoiminen laite. Se jäähdyttää 15 asteeseen ja lämmittää 45 asteeseen PTC-keraamisella lämmityksellä, mikä lämmittää huoneen nopeasti ja tasaisesti. Sama laite, joka pitää sinut viileänä heinäkuussa, poistaa marraskuussa kylmyyden huoneesta, ympärivuotinen mukavuus yhdestä laatikosta. Peittoalue, yksi laite riittää jopa 50 neliömetrin huoneeseen. Se on olohuone, päämakuuhuone, kotitoimisto ja useimmat yksiöt. Ja se tekee sen nopeasti, yleensä muutamassa minuutissa, eikä sillä hitaalla tahdilla, jonka saat alitehoisesta jäähdyttimestä. Puhutaan nyt laskusta, sillä juuri siinä tämä todella erottuu. Kanavajärjestelmä hukkaa noin 40% tehostaan jäähdyttäen huoneita, joissa ei ole ketään. Ilmalämpöpumppu sitoo sinut 1750 € asennukseen ennen kuin tunnet mitään. Perinteinen siirrettävä ilmastointilaite maksaa 700 € tai enemmän, plus huollon. BlitzAir toimii matalalla jännitteellä ja jäähdyttää vain sen huoneen, jota oikeasti käytät, muutamalla sentillä tunnissa. Ei asentajaa varattavaksi, ei kanavia huolettavaksi, ei koko talon laskua kuun lopussa. Tuoreet tiedot osoittavat, että se leikkaa energiakuluja jopa 75% tavalliseen ilmastointiin verrattuna, ja sen käyttö tulee noin 90% halvemmaksi kuin perinteinen ilmastointi. Sitten on se tilanne, jonka lähes jokainen vuokralainen tuntee. Ei reikiä seiniin, ei kiinteitä asennuksia, ei muutostöitä. Mikä yleensä tarkoittaa ei ilmastointia ja taas yksi kesä pelkillä tuulettimilla. BlitzAir kiertää tämän kaiken. Ei ikkunasarjaa, ei seinäasennusta, ei sähköasentajaa, ei keskustelua vuokranantajan kanssa. Avaat laatikon, kytket sen tavalliseen pistorasiaan ja se toimii. Laite painaa noin 2 kiloa, joten siirrät sen päivällä kotitoimistosta yöksi makuuhuoneeseen alle 2 minuutissa. Ja kun muutat pois, se lähtee mukaan. Sama laite, joka jäähdytti tämän kodin, jäähdyttää seuraavankin. Käyttöönotto on 3 vaihetta. 1. Kytke se sinne, missä tarvitset mukavuutta eniten. 2. Valitse tila kosketusnäytöltä tai kaukosäätimellä. 3. Nojaa taaksepäin. Siinä koko homma. Ei työkaluja, ei urakoitsijaa, ei käyntiaikaa odotettavaksi. Se on myös hiljainen. Tämä on kuiskauksen hiljainen laite, eikä se jatkuva hurina, jonka saat vanhasta tuulettimesta tai kehyksessään kolisevasta ikkunalaitteesta. Ihmiset pitävät sitä päällä opiskellessaan, puheluiden aikana ja koko yön makuuhuoneessa ilman, että se herättää heitä. Ja se on rakennettu turvallisuusmielessä, millä on merkitystä, jos jätät sen päälle yöksi. Siinä on ylikuumenemissuoja, ylikuormitussuoja, oikosulkusuoja ja palovammoilta suojaava ritilä lämmityspuolella. Mitä oikeat omistajat sanovat, BlitzAirin arvosana on 4,7 tähteä yli 1700 vahvistetun arvion perusteella.
Ja 97% arvioijista sanoo suosittelevansa sitä ystävälle ja yli 8000 asiakasta käyttää sitä jo. Hinnasta yksi Blitz Air maksaa 119,99 € sijaan 239 €. Ja kahden paketti tuo sen 96 € laitetta kohden, mikä on täysi 60% alennus. Toimitus on ilmainen ja nopea ja tuote on varastossa ja lähetysvalmis. Eli vielä kerran, koska juuri tämä osa oikeasti suojaa sinua. Virallinen Blitz Air-linkki on kuvauksessa alla. Vain siitä linkistä saat eksklusiivisen YouTube-tarjouksen, jopa 60% alennusta. Vain siellä 30 päivän rahat takaisin takuu on aidosti sidottu tilaukseesi. Ja vain siellä on oikea asiakaspalvelu, jos jotain pitää selvittää. Tilaa muualta ja ostat jäljitelmän ilman takuuta, ilman jäljitettävää tilausta, ilman palautusaikaa ja ilman ketään kenelle soittaa. 30 päivää kokeilla sitä omissa huoneissasi, omassa helteessäsi ja lähettää se takaisin rahojasi vastaan, jos se ei ollut mitä halusit, on jonkin arvoista vain jos takuu on aito. Virallisen linkin kautta se on. Se on Blitz Air. Jäähdytys ja lämmitys yhdessä siirrettävässä laitteessa, ei asennusta, ei poraamista, ei lupia ja sähkölasku, joka ei rankaise siitä, että haluat mukavan huoneen. Jos olet hikoillut kesän läpi siksi, että kunnollinen ilmastointi oli liian kallis, liian pysyvä tai yksinkertaisesti kielletty siellä missä asut, tämä on se versio, joka vihdoin sopii. Tilaa kanava ja nähdään pian.